huomenta vaan. Se alkas elokuun loppupuoli olemaan 29. päivä 8. Lähdettiin ison käymään Unnukalla vähän kokeilemassa, olisiko se kuha purulla. Nyt on muutama viikko väliä, kun siellä on kerinnyt käymään. Oli tuossa vähän kaiken näköistä muuta ohjelmataan välillä. Niin vellämöt tippunut aika hyvin tässä sillä välillä. Ja nyt ei sitten ole tietoa yhtä, että missä se kalaa voisi olla. Tuohon se jotain pienempiä vähän piirti, niin kokkaillaan nyt ekana tästä. Ja jos ei mitään rupea olemaan, niin lähdetään luotailemaan noita vanhoja täppiä tuossa. Katsotaan mitä päivä tuo tullessaan, että ei myö pitkään reissua tehdä, että muutama tunti nyt käydään kokeilemassa. No ei siinä montoa heittoa tarvinnut tehdä ekalla paikalla, niin siltä joku tullut. Ei tulekaan irtos. Siihen piirti veneen alle kallo, niin minäpä kokkelin Vertsula. Vertsula sen siltä onkin, niin siihen se kyllä nousi aika äkäiseen. Kuhahan se on. Oi jumala. Ihan vois olla mittakuha. Pikkusen meidän taas etitytte kaloja. Yhtä kahta kalloa paikassa ja yhtä tärppiä paikassa. Että ei vielä ainakaan hirmusyönti ole ollut. Nyt se siihen piirti vähän useamman kalan. Heitellähän tässä vähän aikaa, katsotaan, että onko se A minkä kokoista ja B soahanko se edes syö. Ei mitään helppoa oo tää kalastus tällä kertoo tuossa, mutta joku sieltä nyt tokkas kiinni. Ei mikään jätti oo. Ahven. Ois ihan hyvä ahven. Ei kehto kukkarota ahvenia siivoon. Vähän isompi, niin ois Manulle ottu. Ei tuommoista kehtoa ruveta siivoon. Katsotaan, olisiko siellä isompi. Nyt löytyy paikka, mihinkä piirti vähän enemmän kalloa. Ei se sitä kato, että me niitä sitä saada. Mutta tarjonta olisi vähän parempaa kuin noissa aikaisemmissa paikoissa. Tässä on aina niin paljon muuttujia tässä kuhan kalastuksessa. Vielä muutaman viikon taukokerta, niin ei ole ennen viimeiset jipot tiedossa, että mitä on tässä välillä muuttunut. Ei se aata kun heitellä vaihella jekin väriä ja mallia ja kokko. Nyt siitä otti kyllä ihan veneen perästä joku. Sinne päin niin sitä piirteli. Tää voisi olla ihan parempi kala. Voisi olla parempi, jos ei ole semmonen. Elää uis sinne ankkurin narru, elä. Ihan hyvä kuha. On. Ei oo ihan hyvä ruokakuha se. Tätä on kuhasumppu. Tätä ei tarvi edes mitata. Aika hyvin kelpastuu. Sieltä se taas peräpuolelta otti. Vähän vaihoin jekin väriä ja mallia, niin voisi olla taas ihan ruokakuha. Isukila tuossa just oli vähän akkoista hyvä tärppi, mutta ei kestänytkin. Siellähän se olisi. Kato päin. Nyt oli iso. Mitä tää voisi olla kyllä, on tää ruokakala. On iso kala. Mä en oo karata siimat käsistä. Mikä väri sulla? Nyt oli tommonen oranssi. Näppäs ihan vihreä. Näpäs mittaan tämä kuitenkin. Onhan se 50. Näyttikin jo vähän paremmalta. Se on taas tänne sumppuun taas ujutettu. Tähän pitäisi keksiä joku juttu. Ihan veneen alle piirittää pari kalloa tuohon. Meinasin, että en tässä ennen heitä, mutta tai minä heitä, kun minä kokeilin noita tuosta alta. Siinäpä se lähtökö nousemaan.
Oliko se alla? Sieltähän se otti. Ei kestänyt perkele. Sinä laskit vaan pohjaan. Niin kuin se oli tuossa veneen alla se kala. Ei kestänyt. Nyt oltais niinku muutaman viime reissu pelastuspaikalla. Tuolta puoleltahan ne on tullut ne kalat kaikki. No ei kaikkia, mutta suurin osa. Muutaman kalassa piirtikin siihen veneen perään äsken. Kokeillahan olisiko tällä puolella. Isulkilla ei oikein heitto lähtenyt venneestä ulos. Katsotaan, tää nyt ei oo pettänyt 2 vai 3 viime reissulla, mutta sitä nyt ei tiedä, mikä on tämän reissun tilanne. Just kerkes Isukki sanomaan, että ei, niin siitä heti otti veneen vierestä siihen, kun ei vaan ankkuri uut. Pienkuha. Siimasta kärsii nostaa. Ei tarvi edes mitata. Mutta kalaa kuitenkin. Ensimmäinen, mikä sulla tuli ylös. Joo, nyt se huomattiin, että ei ole kuha-onginnassakaan sitä varmaa paikkoa. Ei ole tässä ollut kuin se yksi pienkuha Isukille. Mulla ei ollut tärppiäkään. Nyt. Katsotaan, sieltä se nousee. Nyt tärähtää. Sieltä se otti. Sieltä se otti ihan veneen alle piirti kalaa, niin minä sanoin Isukille, että tiputahan jeki siihen. Siitä se vaan tälläs kiinni. Nous kyllä ihan pystyy. Olisiko ihan ruokakala? Ei oo kyllä ruokakala. Eikö oo? Käytähän vaakassa. Jos tuota vielä tähän kirjoittaa. Aika pienen näköinen on kyllä tämä. Ai. No on se 42 senttiä, jos haluat ottaa. Panepaa kyllä myös yhdessä. Se on meidän kuin jo. Seuraavalle stopille ajeltiinkin vähän pitempi siirtymä. Tuossa oli pari venettä välillä ja pitäisi olla ihan semmonen, että tästä joskus saatu kaloja, mutta se on joskus. Tänä kesänä ei ole vielä ollut. Tämä on muutenkin kyllä niin hankala kesä ollut kuhien kanssa, että pitää melkein ehtimällä ehtiä. Se vaan ihan veneen vieristä toppas tuolta toiselta puolelta, mistä Isukki heitti ekana. Ei se kelevannut sen jälkeen. Mikä on tämä? Tämä on ihan hyvä kuha. Sehän on tosi hyvä kuha. Sinun ei kelevannut. Siltä puolelta se otti. Nyt oli päivän paras. En tiedä parasta, mutta syvällä se on. Mennään kalasumppu. Isukille tarttu. Minä itse tuossa turasin. Uudet perukkeet oli vähän. Onko paskanokka? Huono. Tässä yhdet tärpit oli jo tätä ennen molemmilla. Ja tässäkin on se 9 metriä vettä. Tää on paskanokka. Eikä oo kuin ihan hyvä kuha. Näet? On. Hyvä kuha. No en tiedä, voi se olla just mitallinen. On. Otahan kuhaa. Laitetaan sumppu. Ja tuo sumpu ahkasen. Syvällä oli tuo oranssi. Niin tosiaan, tää oli vielä ihan uusi paikka. Siellä on näkyy niitä kaloja. Niin se piirti. Ei oo ennen tässä kokeiltukaan. Ollaan vaan hirveellä kyvillä aina yli ajettu ja ohi ajettuja. Tää laittoi kohta kohan lähtöä tästä, niin plotterin merkki, niin pysähtyisikö seuraavankin kerran vaikka vähän tyynemmässä. Niin. Nyt siellä kävi tuossa. No niin. Ei nyt vaan rupais leikkimään minun kanssa, mutta on se kova mies onkimaan tämä. Sillä on toinen kala. Liekkä peräkkäinen heitto, vaan yksi tyhjä oli välissä. Mulle sanoi, että laita tuo vihreä, millä ite ei saanut mitään. Minäpä hölmö oli ja laittaa. Se on pieni, ei tuota ei tarvii edes mitata. Ei tarvii. Saanhan sitä minäkin tarttumaan ja irtoamaan näköjään. Ai Irtos. Mutta kävi kuitenkin. Mulla ei ole tässä hirveästi tärppiä ollut. Siihen piti tulla uistelemaan ihan viereen, kun näki, että kaloja suohan. Mutta nyt se otti tuosta ihan kun pompotteli veneen vieressä. Liekö sama kalaseura?
Mut suopa se tuossa vieressä uistella jos haluaa kaloja suohan, niin upottaa tuonne 9 metrin vetvehket. Sieltä se vaan taas nousu. Slendersäti. Taitaa olla ihan ruokakonkalo. Alla siinä joku parkissa. Katsotaan suohanko se härnätty. Ei kyllä alenkaan kiinnostu. Nyt lähti nousemaan. Sieltähän se otti. Sieltähän se otti. Sinne taas vielä toinen jääkki. Kuhahan se taitaa olla tänäkin. Kuhahan se on. Oranssi vaan keleeksi. Näköjään 50 senttiä. Ei oo 50, mutta... On laillinen aina. Täyttä. On se mittakala. Se olisi reissupäätöksessä 7 ruokakuhhoa lähti matkaan ja 3-4 heiteltiin laaja yli niitä vähän pienempiä. Ihan hyvä reissu tälle muutaman tunti. Vähän mennäs taas olla kuhahakuisessa, mutta löytyi sitten kuitenkin. Oranssi ja punertava oli päivän värit ja kahto missä sitten seuraavan kerran ja milloinka. Nyt viikonlopuksi näytti ainakin niin huonoa keliä, että ei ole mihinkään asiata, mutta katsotaan, palaillaan.